kun saan tämän pöydän ylös. Sanoin viime Valtun iltatyöryhmässä kello 23 jotain, jota joudun nyt selittelemään. Asia kunnossa. Tuloerojen Kaventaminen on huono poliittinen tavoite. Se on samasta syystä, minkä takia bruttokansantuotteen maksimointi on huono poliittinen tavoite. Eli meidän ei tule katsoa pelkästään rahallisia transaktioita ja helposti mitattavissa olevia niistä johdettavia arvoja, vaan meidän pitäisi katsoa sitä reaalimaailmaa siellä taustalla. Ja nyt sitten tulo- ja varallisuuserojen sijaan meidän oikeastaan pitäisi olla kiinnostuneita 3 asiasta. Ensinnäkin hyvinvointieroista. Tai ennen kaikkea meidän pitäisi olla kiinnostunut siitä, että miten me voidaan parantaa niiden ihmisten asemaa, jotka ei voi hyvin. Toisekseen taloudellisesta vallasta. Ja siinä taas meidän pitäisi katsoa sinne toiseen päähän, eli miten me voidaan ehkäistä, että se ei keskity liikaa. Ja tämän pointin selittäminen on tullut nykyisin aika helpoksi, koska tuolla Amerikassa me nähdään, miten muutama miljardööri käytännössä jo ohjailee kaikkea poliittistakin valtaa. Mutta täytyy ymmärtää, että tämä ei ole pelkästään, siis tämä ei palaudu Gini-indeksiin tai nettovarallisuuteen, vaan sitä valtaa on myös organisaatioissa ja yrityksissä. Ja sen purkaminen onkin vähintään yhtä tärkeää. Mutta 3. asia, meidän pitää olla kiinnostunut myös kannusteista. Ja jos me halutaan yhteisiä resursseja, niin meillä pitää olla tilaa myös taloudellisen menestyjille yhteiskunnassa. Se hyvä uutinen on, että meillä riittää, että meillä on niitä rahallisia kannusteita, mutta sijoittajana mä tiedän, että mulla riittää palkinnoksi, että mä saan lisää rahaa sijoituksesta. Ei tarvitse lisäksi sellaista maailmaa, jossa epäonnistujat elää kurjuudessa ja menestyjiä nostetaan lisää. Mutta miten me sitten rakennetaan sellaista maailmaa, jossa niistä tuloeroista ei seuraa isoja hyvinvointieroja, maailmaa, jossa raha ei ratkaise onnellisuutta? Mä tarvitsen siihen uuden puheenvuoron, mutta 2 sanaan tiivistettynä se on vihreää kaupunkipolitiikkaa.